Tervetuloa seuraamaan yrittäjän ammattitutkinnon valmistavan koulutuksen kulkua. Yrittäjän ammattitutkinto on vastaava koulutus, sisältää 30 lähipäivää ja 5 solutapaamista. Koulutus alkaa tammikuun 7. päivä infotilaisuudella ja päättyy marraskuun 28. päivä. Tässä alla näette kuukaudet. Tähän ylös tulee lähipäivien lukumäärät. Koulutus alkaa ennakkotehtävillä, jotka lähetetään teille joulukuun 4. päivä. Sinisellä tolpalla näkyy opettajan ohjaus, punaisella itseohjautuvuus ja harmaalla lähiopiskelupäivät. Eli tammikuussa opettajan ohjaus on hyvin intensiivistä ja itseohjautuvuus vielä vähäistä. Lähipäiviä on 2. Helmikuussa opettaja ohjaa paljon, itseohjautuvuus etenee ja lähipäiviä on 4. Näin näette tässä, kuinka olen rakentanut jokaisen kuukauden erikseen. Kesä- ja heinäkuun kohdalla näette, että opettajan ohjaus on vähäistä, koska silloin on kesäloma. Kun aloitamme opinnot tammikuussa, teemme oppimissopimuksen ja tästä olen tehnyt myös teille erillisen ohjeistuksen. Orientoituminen opintoihin alkaa heti tammikuussa. Meillä on solutapaamisia, joilla on omat aiheensa. Tässä näette oppiminen, asiakkuudet, brändäys, johtaminen, innovointi. Ja kesä ja heinäkuu on lomaa. Tutkinnon osan ensimmäinen osa suoritetaan toukokuussa ja tutkintotilaisuudet ovat marraskuussa. Voimme tehdä myös projekteja. Tässä käytän lyhennettä MAM eli myynti, asiakaspalvelu, markkinointi. Näistä kerron toisessa videossa. Solutapaamiset ajoittuu maaliskuu, huhtikuu, toukokuu, syyskuu ja lokakuu. Eli solutapaamisia yhteensä on 5. Tärkeää meillä on oppimaan oppiminen, orientaatio opintoihin, ennakkotehtävät, valinnaiset tutkinnon osat, selkeä lukuohjelma, suunnitellut lähipäivät, eli saatte tietää tarkalleen, mitä minäkin päivänä lähipäivillä opiskellaan. Ulkopuoliset luennoitsijat, Moodle on oppimisalustana meillä ja meillä on 3-vaiheinen henkilökohtaistaminen. Lisäksi käytämme Motorolaa, sitä kuvaan tässä autolla. Kiitos.